Olen Jarkko Pellikka, johdan Nokialla meidän isoja T&K-hankkeita, joissa me tehdään tiivistä yhteistyötä laajan ekosysteemikumppanijoukon kanssa. Kymmenen vuoden aikana olen saanut työskennellä erityyppisissä rooleissa, jotka kattaa tutkimuksen, tuotekehityksen, portfolion hallinnan ja ohjelmien johtamisen. Tyypillinen työpäivä koostuu eri asioista. Usein siellä keskeistä roolia näyttelee hankkeiden suunnittelu, niiden toteuttamisen seuraaminen, yhteistyömahdollisuuksien tunnistaminen ja ehkä niin kuin laajasti uuden liiketoiminnan kehittämisen mahdollisuuksien tunnistamisen ja siihen liittyvän kaupallistamisaktiviteetin. Kovasti kannustaisin tutkimaan kaikkia mahdollisuuksia, mitä tämän tyyppinen organisaatio tarjoaa, koska vaihtoehtoja on todella paljon ja rohkaisisin menemään omien mielenkiintojen perässä niihin suuntiin, mitkä kulloinkin kiinnostaa. Nokialla olen erityisen ylpeä siitä ammattilaisten joukosta, jonka kanssa saa päivittäin työskennellä. Eli organisaatiossa on todella merkittävä vahvuus siinä, että jos tietyn asian haluaa todella syvällisesti ymmärtää, niin kollegoiden joukosta löytyy henkilöitä, jotka tällä matkalla mielellään auttaa. Erityisen keskeinen motivaation lähde on todella ammattimainen tapa työskennellä, kovan luokan ammattilaiset ja erityisesti mahdollisuudet oppia ja sitä kautta kehittää omaa ajattelua ja työskentelytaitoja. Ja tehdä se niin, että konkreettisesti huomataan, kuinka oma työ palvelee meidän asiakkaiden tarpeita. Olen valmistunut kauppatieteiden tohtoriksi 14 vuotta sitten ja sen jälkeen olen ollut tiiviisti myöskin yhteistyössä muun muassa yliopistojen kanssa, joka on ollut itselle keskeinen tapa myöskin päivittää omaa tietoa ja myöskin kehittää sitä. Ja se on keskeistä nimenomaan oman osaamisen ylläpidon ja jatkokehittämisen kannalta. Rohkea, sinnikäs, luotettava. Yhteistyöhaluinen, aktiivinen ja luotettava. Omasta mielestäni Nokian arvomaailma on pysynyt hyvin samanlaisena oman 10 vuoden uran aikana. Ja muutokset ehkä tulee pitkälti meidän niin kuin ympäröivän toimintaympäristön kautta, joka on pakottanut myöskin organisaation uudistumaan useita kertoja.